Hello, hello! Mulla on hetken kuluttua vieraana täällä rikosylikonstaapeli Jussi Vahe, alias väkivallan virkamies. Se on hänen kirjansa nimi. Hän on julkaissut kirjan omista kokemuksistaan murhatutkijana. Kuuntelin sen äänikirjana ja siellä on kiinnostavaa settiä, joten pyysin kaverin vieraaksi kertomaan näistä kokemuksistaan ja murhatutkijan arkipäivästä. Kaikki meni hyvin, paitsi Jussi Vahetta kuvaavan Kameran asetukset oli jostain syystä automaattiasetuksilla. Ja tämä aiheuttaa nyt sitten hänen kuvassaan sellaisen pumppaamisefektin, kun kamera yrittää koko ajan automaatilla tarkentaa. Ja se on joksenkin häiritsevää kuvassa, ja mä yritin nyt sitten miettiä, että miten mä ratkaisen tämän ongelman. Sitä ei nimittäin jälkikäteen saa mitenkään pois ja päädyin sellaiseen vaihtoehtoon, että tässä kuvan keskialalla, joka on ikään kuin huomion keskikohta, niin siinä on stillikuva vaheen kirjasta ja sitten olen pannut meidät pikkukuvilla sinne kirjan molemmin puolin, jotta tämä pumppausefekti ei ikään kuin lyö silmille niin pahasti. Tämä on valitettava tekninen kömmähdys, mutta sisällössä itsessään ei ole mitään vikaa, päinvastoin se on timanttia, koska... Äänessä on nimekseen Jussi Vahe. Tässä se tulee Jussi Vahen haastattelu. Mulla on tänään täällä vieraana rikosylikonstaapeli Jussi Vahe Helsingin poliisista. Tervetuloa, kiitoksia. Tämä on aina kiinnostanut. Ö, oikeastaan, toi, sä oot siis murhatutkija, niin murhatutkijan työ ja kaikki se sellainen, joka ei näyttäydy tavalliselle ihmiselle sieltä, että mitä kaikkea te teette. Ja tuossa sun kirjassa siitä aika paljon on, ja mä oon poiminut sieltä sellaisia kiinnostavia osioita, niin mä lähden kyselemään sulta vähän tarkemmin. Tota, Mutta lähdetään siitä liikkeelle. Sä, sä oot siis elämässäsi nähnyt kuolleita ihmisiä, murhattuja ihmisiä, kaikkea tämmöistä. Mikä on pahin, pahin tota, rikosmiin oot törmännyt? No tota, ehkä siellä nyt yksittäisesti ihan pahintaa, mutta kyllä nuo niin lapseen kohdistuneet henkirikokset, niin kyllä ne on, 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 pahimpia. Että vaikka nekin tehdään sitten sillä samalla kaavalla, mitä, mitkä tota, niin muutkin henkirikokset ja vainajien tutkinnat, mutta kyllä siinä niin on semmoinen erityinen, erityinen niin ilma, ilma kun lapsen vammoja tutkitaan. Että, että kyllä, ne, kyllä, ne, vaan koskettaa ja, ja jää mieleen. Että. Onko sinulla osunut paljon niitä uralle? No on niitä, tota, niin olisiko niitä kolme, olisiko henkilökohtaisesti, että mä olen itse tutkinut niitä. Tosin kaksi oli tavallaan niin lääkkeellä, lääkkeellä surmattu, yksi oli sitten niin veitsellä, että se tietysti oli pahin se, se veitsisurmatapaus. Että Minkä ikäinen? Hän on seitsemänvuotias poika. Nämä on kyllä, jäikö tekijä koskaan kiinni? Jäi, jäi ihan sitä paikalta, että näissähän kaikki, kaikissa tekijät on niin kuin tavallaan mielenterveysongelmaisia ja, ja ne tota, niin, elää ihan omissa maailmoissa. Oliko se sukulainen tekijä? Kyllä, tässä oli joo, oliko eno tai setä, jompikumpi. Just. Nämä kuulostaa aika karmivilta ja heti, heti, pelkästään, kun tällä tavalla sitä kuuntelee. Miten se on, mä olen sitä miettinyt tuossa noin, että kun mä en esimerkiksi ole koskaan nähnyt kuollutta ihmistä, ja tota, sä oot nähnyt ja sä oot nähnyt murhattuja, niin tottuuko se jotenkin, että ihan vaan kun kerta kaikkiaan sä näet niitä jatkuvasti. Niin, no joo, joo siis mä tietysti meillä me pyöritetään tota luonnollisten kuolemien sirkusta täällä Helsingissä toista tuhatta ja vuodessa. Käydään niin kuin koti, jos joku kuolee kotiin, niin pääsääntöisesti aina poliisi tulee paikalle. Se ei sitten aina ole välttämättä poliisivetoinen se tutkinta, jos se kuolema on luonnollinen, niin sillä löytyy sairausselitys, sel, sel, niin niin tuota, se siirtyy niin lääketieteelliseen, mutta siis tämmöisiä vainajia on nähnyt tietysti toista niin tuhatta ja näin. Ja kyllä niihin tottuu ja sen on kuitenkin alusta saakka ottanut niin työnä, että kun mä tuun kuolin paikalle, niin mä rekisteröin sieltä varmasti eri asioita, kun normaali ihminen alkaa rekisteröimään. Että se vainaja ei mulle sinne ensisijaisesti ole se tärkeä, vaan mä katsoa olosuhteita ja mahdollisia väkevällä merkkejä, onko siellä kaikki asiat kunnossa ja kämpässä ja mä lähestyn sitä työn kautta. Ja Miten te, kun menette paikalle, sitten sä näet, että, okei, okay, että siinä on kuollut ihminen, niin yrität sä ensin kannata sitä, että onko täällä tapahtunut rikos? Joo, joo kyllä se tietysti on siellä taustalla, mutta käytännössä se jo, jo millaisia keikka tulee meille ja, ja, siinä matkalle tietysti katsotaan ihmisten taustoja ja muuta, niin kyllä siinä nyt jo tiedetään, että tämä on luonnollinen kuolema tai, tai jotain muuta. Että, mutta kyllä se totta kai sitten, kun sinne rikos- tai tapahtuman paikalle menee, niin kyllä siellä sitten on semmoisia indikaattoreita, mistä voi yhtäkkiä alkaakin miettiä, että hetkinen, tätä täytyykin nyt katsoa vähän toisella tavalla. Että. Mitä ne on? No tietysti vähän riippuu tapauksesta ja kämpistä ja noin, mutta, mutta kyllä se aina, jos siellä on niin jotain esineitä kaatuneena, ja, ja tietysti jos vaina ja on liikuteltu kuoleman jälkeen näin, näin, niin niillä heti haluan vähän niin selitykset, miksi tämmöisiä asioita on tehty ja muuta. Että se on vähän semmoinen, se tulee niin kuin vuosien kokemuksella semmoinen silmä, että et hetkinen, tämä ei ole niin ihan normipaikka. Tää, täällä on vähän jotain poikkeavaa, pitää alkaa selvittelemään. Totta kai kaikki alkoholit, lääkkeet ja, ja mm. tämmöiset on niitä. Ja sitten yleensä, että missä tämä vaina onko se omassa asunnossa, vierassa asunnossa, ketä siellä on läsnä ja näin, niin, mm. niin kyllä ne, se aina rakentuu se keikka sitten aina tuollaisilla ja sitä lähdetään sitten siinä viemään vähän sillä ajatuksella, että nyt täytyy saada vähän enemmän selvyyttä tähän. Kun se, että joku puoliso löytää rouvansa aamulla sängystä, niin, niin ei siellä lähdetä niin kuin ensiksi käsirautoja kaivamaan. Mm -hmm. Miten siinä vaiheessa, kun te huomaatte, että okei, nyt on kysymyksessä henkirikos, mitä silloin tapahtuu? No tota, pääsääntöisesti nämä menee sillä tavalla, että menee jos se tulee niin semmoisena keikkana, että joku on kuollut väkivaltaisesti, niin järjestyspoliisi ehtii sinne paikalle ennen niin kuin rikospoliisi, niin he käytännössä niin ottaa sieltä asunnosta kaikki pois ja erilleen sillä, että ne ei pääse keskustelemaan ja se asunto eristetään. Ihmiset, jotka on siellä sisällä siis? Joo, Joo. joo tavallaan se rikospaikka eristetään. Että, tai nyt tietysti ihan ensimmäinen tehtävä poliisin niin on selvittää, onko tämä henkilö kuollut. Että se, se, pitää niin todeta siinä, jos ei sitä pystytä heti toteamaan, pitää aloittaa elvyttäminen. Ja siinä elvytyks, jos elvytykseen mennään, niin siinä tavalla unohdetaan vähän se rikospaikka jäljet ja nää, että se elvyttäminen tulee aina ensisijaisena siihen, mutta käytännössä siis, kun tullaan henkirikospaikoina, niin on ottanut sitä asunnosta kaikki ulos ja se on asunto on eristetty. Ja, ja tota, sitten Periaatteessa, jos se on ihan selvä niin me lähdetään niin sitten odotetaan tekniikkapaikalla, me lähdetään niin tekniikan suunnittelemaan, että miten se asunto, asunto alustavasti tutkitaan ja missä vaiheessa pääsee vasta sitä vainajaa tutkimaan. Että siinä on niin sellainen prosessi, että halutaan turvata ensiksi ne tekniset näytteet sieltä tekniikan kanssa ja se voi kestää itse asiassa tunninkin, helposti kaksi, että ennen niin kuin pääsee vasta sitä vainajaa tutkimaan, Onko ne tyypillisesti nuo murhat sitten sellaisia, murhat tai tapot, mi mi minä sen mm. nyt sitten ikinä oikeuteen menekään, niin onko ne sellaisia, että se tekijä on tavallaan itsestään selvästi tiedossa yleensä? Kyllä ne yleensä Suomessa, Suomessa on, että harvoin löytyy joku tapettu, missä ei, on, niin kuin, ei ole ketään paikalla. Että, että tota niin. ja suomala suomalaisessa rikoshistoriassa henkirikosten henkirikos, henkirikos tekijät, niin ne mahtuu aika kapeaan sektoriin, että se on yleensä lähipiiristä joku ja motiivit on niin mustasukkaisuus, raha, alkoholi. Lö löytyy niin tuolta sektorilta kirkkaasti 90 prosenttia tapauksista. Että, et ei, ei, semmosia, ei, ei, on harvoin että löytyy jostain luonnosta tapettu ihminen. Ja, ja totani, poliisi lähtee niin ihan nollasta siinä. Mm. Onko sun uralle <coughs> sattunut tällaisia, että, että tota, murhattu ihminen ei mitään tietoa, kuka on murhaaja ja sitten tällä Matlock-tyyppisesti CSI-tyyppisestä edetään on, siellä. Joo. on niitä ollut siis, on löytynyt vainajia niin roskiksista ja paloteltuna ja näin, että, toi, että siinä lähdetään sitten mm. niin vähän eri askelmerkeillä kuin se, että siellä on paikalla ihmisiä, jotka on nähnyt tapahtuman tai tietää jotain tapahtuneesta. Että. Niin. Miten, miten tota, ää, onko käynyt niin, että sä oot mennyt, mennyt semmoiselle kuolinpaikalle, missä äsken puhuit, Aluksi näyttää kaikkea, että, että tämä on luonnollinen kuolema. Sitten yhtäkkiä selviääkin myöhemmin, tulee esiin jotakin. Käy ilmi, että se on henkirikos. Joo, itse asiassa nyt ehkä onko mulla just sattunut niin, että... Mutta kyllä meidän yksikössä on siis tapauksia, että on esimerkiksi pidetty itsemurhana ampumistapaus, kunnes vastitte oikeuslääketieteen laitoksella. Tämä tietysti on poliisilta pieni virhe ollut siinä vainajan tutkinnassa, mutta löytyy myös sitten torjuntavamma, että on ammuttu läpi kämmenen. Ja siinähän on sitten sitä on pidetty alun perin itsemurhana, kaikki olosuhteet viittasivat siihen, mutta sitten löytyy se tavallaan torjuntavamma ja siinä tietysti on menetetty sitten muutama päivä heti sitä tutkinta-aikaa. Ja tuot ruumiavauksista ja oikeuskemioistahan tulee joskus tapauksia, että ihan selkeästi on niinku mahdollisesti myrkytetty, että sitten se lähtee niinku henkirikostutkintana siinä vaiheessa. Mutta en nyt muista suoraan sillä lailla, että että siinä olisi niin vainajaa tutkittaisi tai vaikuttanut, että se on luonnollinen, ja siinä tutkittaisi olisi tullut jotain elementtejä. Ja no, joo, itse asiassa kyllä semmoisia on ollut, että on ollut kaulalla sitten kuristamisjälkiä jälkiä, ja niitä on alettu tutkimaan. Joo, nyt kun rupeaa muistelemaan, se on kuitenkin 23 vuotta näitä tehnyt. Niin, niin. Eli näyttää sen luonnolliselta ja sitten löytyy joo. jossain kohtaa, että okei, okay, täällä on... Joo, siinä ulkotarkastuksessa löytyy sitten semmoisia selittämättömiä vammoja, mitkä ei niinku tavallaan siinä löytöpaikkaa sovi mitenkään. Ja varsinkin jos kaulalla on jotain merkkiä, niin se on aina, aina semmoinen, semmoinen niin kuin meille merkki, että nyt täytyy alkaa selvittää asiaa vähän perusteellisemmin. Onko sulla tällä hetkellä esimerkiksi tutkinnassa murhaa? Ei ole, ei, meidän, meidän ryhmällä ei ole, mutta siellä meillä on kolme yleisjaosta, jotka tutkii henkirikoksia, niin siellä on siis kahdella muulla ryhmällä on henkirikostutkinta tutkintamenossa, että Toisella on se Kalasataman aika kauankin kestänyt, tuli jo kesäkuussa ja toisella vähän tuoreempi tapaus tässä. Näin, että. Joo. Totta, no sitten sehän etenee sillä tavalla, että te sieltä teette tämän rikospakkatutkinnan ja muuta sellaista. Sitten saatte jossain vaiheessa epäillyn, pidätätte epäilyn, sitten alkaa kuulustelu, eikö niin? Näin Kyllä, se no, joo, jos ihan suoraan vedetään joo. suoraan viivaan, niin on se menee niin. ihan, tutkinnassa. <laughs> Okei, okay. miten sä, mi, mi, ootko kuulustellut itse paljon? Oon, on kuulustellut. Miten se Kuulustelutilanne menee. Minkälaisia taktiikoita sinne käytetään? No joo, ensinnäkin kuulusteluthan on muuttunut, kuulustelutilanteet muuttunut tässä mun aikana aika radikaalisti. Eli vielä niin kuin kymmenisen vuotta sitten niin me pystyttiin menemään sinne sumpulle kiinni otettujen tilaan niin kuin aamulla sinne viedä vaikka kahvikupin kanssa ja juttelemaan sen epäilyn kanssa. Kertomaan niin kuin, vaikka siitä rikosprosessista ja, ja kysymään avustajia ja tämmöisiä. Ja, tota niin, se oli, se, oli, silloin, niin kun, ja mä pidin vahvuutena silloin niin tavallaan luoda semmoinen jonkinmoinen luottamussuhde siellä. Mutta se on nyt se on ihan niin lailla kielletty, että meidän ensimmäinen kontakti tapahtuu siinä kuulusteluhuoneessa. Kuulusteltava on jo jutellut avustajansa kanssa. Ja tota, se on selkeästi haastavampaa luoda sitä henkilökohtaista suh suhdetta siinä. Toki edelleenkin siinä kerrotaan vähän siitä prosessista ja, ja, miten edetään ja, ja, ja muuta, mutta mutta se, se avustaja on tietysti jo briefannut hänet sillä lailla, katsotaan nyt tähän kärkeen esimerkiksi, että mitä poliisilla on sinua vastaan ja ruvetaan sitten miettimään vähän, kerrotaanko jotain tai muuta. Että, että se on niinku selkeästi muuttunut se lähtökohtaisen siihen kuulusteluun. kuulusteluun, mutta yleisesti mulla on niinku tapana ja varmaan suurimmalla osalla poliisilla on tapana niinku rakentaa se kuulustelupohja niiden niinku varmojen näyttöjen varaan mutta toki niitäkään niin ei paljasteta. Me halutaan tietysti, että hän kertoo oma-aloitteisesti, oma asioita, joilla hän sit sitoo, sitoo itsensä siihen tapahtuman paikkaan tai siihen tekoon. mutta vahvasti niiden faktapohjien varassa ne mun kuulustelurungot niin on. Miten se siis voisi mennä? Mitä sä, jos kuulustelisit vaikka maajosta, niin mitä sä alkaisit? Sanon mulle. No, riippuu tietysti nyt vähän sitä, että onko on otettu kiinni vainajan vierestä perinnän puukko, kädessä vai mi miten. Että tota. ja, tietysti monastihan se, sen tapetu ihmisen lähipiiri, ja ihmiset, jotka siinä viime hetkellä on ollut, niin me saadaan esimerkiksi puhelin tietojen kautta, erilaisten puhutusten kautta saadaan tietoa, että sä oot ollut siellä asunnossa, kun jotain on tapahtunut. Ja sitten se, se, aina riippuu vähän, missä roolissa, missä roolissa. mutta tietysti kun aina on henkirikosta kyse, niin se kynnys tavallaan pidettää ja jopa vangita ne on niin hyvin alhaisia. Et jos vaan riittää jonkin monen epäilystä, että sä oot asunnossa, vaikka et sä sitten puhuis sen jälkeen yhtään mitään, niin kyllä, se niin vangiksi heilahtaa ja poliisit tulee sitä tutkinta-aikaa. Mutta jos nyt ihan lähdetään siitä, niin kyllä mä yleensä niin kuin, tota, aloitan ihan sillä, että kuulusteltava saa itse vapaasti kertoa asiasta, että totta kai hänen pitää kertoa, mistä epäillä, epäillä henkirikoksesta. Pitää kertoa rangaistusasteikko ja tota, niin kaikki oikeudet avustajaa ja muuta. Ja itsekriminointisuoja, ettei tarvitse puhua mitään, mikä saattaisi niin itsensä syytteeseen ja näin. Mutta sitten mä annan niin sen hänelle sen pallon, että sen vapaan kerran niin hänelle, että hän saa kertoa, miksi hän on siinä. Kertoako ne yleensä vai vetoaksen tähän itsekriminointisuojaan? No ei, kyse. No, niitä on niin paljon niitä erilaisia niin kuin, tapoja. Että kyllä se, itse asiassa semmoista kovempaa konnaa, joka on ollut poliisikas paljon tekemisessä, niin häntä on paljon helpompi kuulustella, kun hän tietää sen proseduuri, mitä se etenee pitkässä juoksussa, kun se, että on joku ensikertalainen. Hän ehkä pelkää sitä, että poliisi jotenkin jallittaa ja, ja, ja yrittää saada niin kuin, valheilla häntä kuuseen, mutta kun poliisi ei saisi valehdellakaan. Niin, niin tota, et, kyllä ne kovat konnat ja jotka on avustajien kanssa ollut ollut, niin ei välttämättä niin kovakkaa Kyllä ne yleensä on varsin hiljaa siinä. Että se on se, menee vähän nykyään sillä lailla, että poliisin pitää alkaa esittää jotain näyttöä, että miksi hän on kiinni otettu. Ja sitten hän miettii sitä mahdollisesti avustajan kanssa, että mitä lähdetään puhumaan. Ja tietysti se kuulustelta voi itsekin tietää, että hänen sormenjäljet on siellä ja näin poispäin, että kyllä ne tulee jossain vaiheessa. Mutta aika harvoin se noissa jäykissä rikoksissa, niin se tarve niin tämmöiselle kokeneelle puhua, niin, niin, ei se tule siinä ensimmäisessä kuulustelussa. Et Sikko on vangittu ja poliisin pitää tietysti ilmoittaa jo osa sitä näyttöä, ja miksi, tää, miksi hänet vangitaan. Niin, niin Sitten hän tietää jo paljon enemmän sitä, että mitä poliisilla on niin takataskussa, että, että, kannattaako lähteä puhumaan. Ja, Puhumaan, että toi. Miks, miksi ylipäänsä kannattaisi puhua mitään? Miksi ei vaan antaisi poliisin Hommata, hommat te näytö, mitä pystytte ja mennään oikeuteen. Joo, ja siis tällä ihan noin niin JR-porukat järjestäytyneen rikollisen jatket periaatteessa tekee pääsääntöisesti, että et, tota, niin, siitä ei Suomessa niin hyödy mitään, jos edes ottaa sitä tutkintaa näin, vaikka siellä on rikoslaissa pykälä, että se, se Suomiosin tuomiossa, mutta se on nähty, että tuommoisissa törkeissä huumausaineen rikoksissa, niin se voi olla kolme kuukautta. Muut saa 12 vuotta, niin sä saat 11-7, kun sä oot vasikoinut jonkun niin kuin leikkisästi. Niin tota, no se on mun mielestä kaikkein fiksuin tapa, että ei puhu mitään. Ja sit katsotaan poliisin näyttöjä. Mutta sit siinä on tietysti semmoisia asioita, kun puhutaan henkirikoksista, eli tappo ja murha, niin taposta saa 10 vuotta, murhasta elinkautis, eli käytännössä 14-18 vuotta. Niin Ehkä, siinä, ehkä siihen halutaan vaikuttaa siinä esitutkinnassa, että onko, onko tämä tappo. Jos huomataan, että oli on varma näyttö, niin halutaan sitten vaikuttaa siihen, että se oli, oikeasti se oli vähän niin kuin extempore-tapahtuma, että se menee tappona. Niin, niin. Kyllä se niin korostui, se 5-6 suvea siellä lisää, niin kyllä se merkkaa, merkkaa jotain. Että... Kyllä, kyllä. Ja sitten monesti niin halutaan tuoda sitä itsepuolustusaspektia, että se kävi päälle puukon kanssa ja mä puolustin itteeni, että... Niin. onko sulla mitään sellaista tavallaan huippuhetkiä tuolta kuulusteluista, että sä olisit saanut jonkun, joka kiistää aluksi kaiken, niin sitten tunnustamaan lopulta sun kuulustelutekniikoilla? No, onhan niitä nyt vaikka miten paljon, mutta ei ne, ne, ei ole välttämättä niin kuin perustunut semmoiseen, ne, ne, kuitenkin rakentuu aina siihen näyttöjen varaan, että, että, mä kerron niitä näyttöjä, mä yritän saada hänet uskomaan siihen, että ei, ei, kannata enää olla hiljaa, ja mm. nyt kannattaa niin kuin myöntää. Mutta ei, ei sellaisia, niinku, että olisin jotenkin psykologisilla taktiikoilla saanut jonkun niin solmua, että se nostaa käde peli on pelattu. Et ei tule. Ei niinku tuot. Kyse, kyse tota, niin perustuu vahvasti siihen, että ei saa niinku kusettaa ja vääristellä kuulustelussa totuuksia ja muuta. Mm. Ei saa lupailla mitään, että jos kerrot, niin pääset riihimään vankilaan. Ei tarvitse mennä jokelta tai mitään, että tämmöisiä ei saa käyttää. Kyllä se niin kuin perustuu siihen, siihen näyttöihin ja sitten tietysti sit se, totta kai se on tärkeää, että sä saat siihen kuulusteltavaan semmoisen, siihen kuulusteluun semmoisen ilmapiirin, että se kuulusteltavakin alkaa niin kuin luottaa, että tuo poliisikin on periaatteessa vähän niin kuin hänen puolellaan. Meidän tehtävä on myöskin epäilyn kannalta tuoda kaikki olennainen asia, asia siinä kuulustelussa. lieventävät seikat, kaikki nämä pitää tuoda siihen esiin, että Tota, niin, mutta kyse on paljon, paljon se on sitä, miten saa kontaktin siihen ihmiseen ja näin, ja pääsee niin kuin, ja kyllä mullakin on tapauksia, että mä oon todennut niin kuin, parin kuusta jälkeen, että ei, mä, tää ei, niin kuin, vaan Me ollaan ihmisenä niin erilaisia. Että toi ei arvostaa mua yhtään, ja, ja tota, mä en saa niin kuin, hänestä mitään otetta. Ja ne on sitten semmoisia aika monotonisia. Ei siellä paljon keskustelua ja muuta. Että, Joo. Et tota, niin. Eli, eli tota, mä vielä täsmännän, eli te ette esimerkiksi, poliisi ei saa sanoa, että, he, että me ollaan saatu sun DNA-näyte rikospaikalta, va, vaikka niin ei olisikaan. Te ette saa tällä tavalla harhaan johtaa. Joo, joo. Ei, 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 mitään. Noista joutuu käräjille heti. joo. Aha, joo. Ei, ei, saa mitään niin vedättää, vedättää, ja vaikka olisi miten vahva tunne, tunne niin, tota, niin ei semmoista saa. Totta kai se, mitä tulee, jos on useita kiinniotettuja, jos joku... Toinen kiinniotettu kertoo jonkun asian, niin tämän voi tuoda sillä lailla esiin, että tämä toinen on kertonut. Että, mutta ei voi tuoda sillä lailla, että me tiedetään, mm. että näin on tapahtunut, koska se toinenkin voi valehdella. Aivan. Valehdella, että, että kyse, Aivan. joo, tämä, kyse, niin kuin Suomessa tämä, nämä kuulustelutaktiikat näin, niin ne perustuu kyllä niin kuin tosi tiukkoihin säännöksiin, että siellä ei saa, saa kyllä kauheasti niin kuin, vedättää näin. Tiedän kyllä, että esimerkiksi sitten varsinkin huumepuolella, niin ne käyttää paljon semmoista väsytystä kyllä, että sit siinä istutaan se kuusi, seitsemän tuntia ja me koppiin haetaan aamulla uudestaan ja istutaan ja istutaan ja, istutaan ja kysytään samaa ja jankataan ja jankataan, mutta se ei ole kiellettyä tietysti. Kunhan siellä on tauot ja rukoushetket, muut on kaikki sallittu. Niin... Pitääkö siellä olla rukoushetki? Kyllä, sille tietylle uskonnon edustajalle, niin heille pitää sallia. Että... Ahaa, Et miten se, se mahdollista? Se johonkin aikaa päivästä pitää matto levittää lattialla ja hän kumartelee sitten, mä en ihan tarkkaan tiedä mihin suuntaan, mutta heillä on se... Tarkka aikataulu, mihin aikaa pitää, pitää tota, ja tulkit, tulkit tekee sitä. Ja... Se, tulee, se tapahtuu kesken No joo, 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 toki tulkki aina ilmoittaa, että hei mulla on 13.05, pitää kaksi minuuttia. Sitten pidetään siihen joku luonnollinen tauko, kuulusteltava saa jutella avustajan kanssa. Että... Okei. Okay. Tota, kuinka usein on sellainen tilanne, että sä tavallaan tiedät, että tuo on tekijä, mutta teillä ei ole näyttöä, etkä se myöskään sitä onnistu hommaamaan. Kyllä, se, kyllä niitä, on, kyllä niitä on, että tiedetään, tiedetään totani, varmuudella. No, on siellä aina joku semmoinen näyttö, että on nähty jostain kamerasta, että se on poistunut sieltä jostain kerrostalosta ja, ja tiedetään, että se on, on niillä mahdollisesti jotain velkariitoja, jotain. Sillä lailla niin 99 prosenttisesti tiedetään. No aika harvinaista on se, että me ei sit saada loppujuoksussa niin mitään näyttöä, teknistä näyttöä sieltä siis totani, dna tasormen jälkeen. Toki ongelmallisia on semmoiset kämpät, missä tämä tekijä on luvallisesti ollut ennen tapahtumaa esimerkiksi pari päivää aikaisemmin, niin silloinhan teknisellä näytöllä ei ole oikein mitään merkitystä, ellei ole sitten tekovälinettä. Että, mm. et, tota, mutta tiet, on kuitenkin sitä tutkintarepertuaaria tosi paljon ja, ja esimerkiksi nuo kännykät vaan on edelleen semmoisia, että se on niin, niin virhe kantaa sitä puhelinta mukana. Rosvonko Rosvon? Ja kaikki älykellot, kaikki ne on niin nykyään semmoisia, että sitä dataa saa aivan valtavasti sieltä ja niillä pystytään liittämään. Tietysti semmoinen, missä niin tosi huono näyttö on, niin sitten sit pyritään niin todella laajasti kuulustelemaan se hetki, mitä tämä henkilö on tehnyt tai väittää tehneensä muuta kuin olleensa siellä asunnossa. Sitten me aletaan tarkastelemaan niitä, jos sanotaan, että hän oli siellä kurvissa kahvilla näin, sitten ruvetaan tarkastamaan sitä, että oliko siellä kahvilla. Pitää alkaa saamaan häntä semmoisista pienistä valheista kiinni. Niin. Ja, ja rakentaa semmoista, kun oikeushan viime kädessä arvioi sitten tavallaan poliisin rakentaman näytön siihen juttuun, ja sitten tämän epäilyn oman kertoman näytön, niin se arvioi sitten kumpi niistä on todenmukaisempi. Mm. Että välttämättä ei sitä näyttö Pommin varmaan näyttöä tarvitsisi saada, mutta jos poliisi on rakentanut siihen niin semmoisen tapahtumakulun, mikä on todenmukaisempi kuin tämän toisen, niin kyllä, niin kyllä niilläkin tuomiota tulee. Että. Niin, mutta eikö tässä just kannattaisi siis, kun ei sano mitään, niin et, ei voi valehdella myöskään silloin? Joo, joo, niin. joo. Se, <laughs> se on, <laughs> se on, se, no. on se tarve puhua. Tietysti, tai silloin kun on useita henkilöitä, niin silloinhan meillä on niin kuin aina sellainen valttikortti, että, että joku sieltä kuitenkin haluaa kertoa sen, että hän ei ole se tekijä. Mutta sitten yksittäiset tapaukset, niin jos ei ottiasti niin ole tietysti mitään näyttöä, niin ei me saada periaatteessa ehkä edes vangiksikaan. Mm. Mutta jos on niin täysin pimeä henkilö, meillä on vähän epäilys sitä joukosta, kuka se on tehnyt, tai yksittäinen henkilö, niin eihän me silloin oteta heti kiinni, että me aletaan sitten suorittaa niin muita temppuja siihen, pistetään kuuntelua ja seurantaa ja, ja, ja muuta, että, toi, että, rakennetaan ennen sitä kiinniottoa sitä näyttöä. Eli silloin kun poliisi tekee kiinnioton, niin silloin ollaan jo aika vahva. No, poliisi on melko vahva. Joo, Ään, se on ihan lain mukaankin pitää olla jo, to, tota, jonkinlainen syy epäillä tätä henkilöä. Että saa ottaa kiinni, saatika pidättää, saatika ikä vangita. Ne, niin. ne näytöt kasvaa sitten, mitä pakko pakkokeinot siihen tulee. Eli että... Otas, että kiinniotto. mikä on kiinnioton ja pidätyksen ero? No, kiin... no siis joo, kiinniotto. Mikäs se niiden ero on, joo, ei periaatteessa mikään muuta kuin, että siihen pidätykseen tarvitaan kovempi näyttö, mutta siis periaatteessa kiinniottokynnys on todella matala, Sä voit rikospaikalta ottaa kiinni, kiinni niin kaikki henkilöt, jotka on vähänkin ollut siellä johonkin asuntoon tekemisissä kaikki, Et se on todella matala se kiinniotto, mutta siinä pitää 24 tunnin aikana selvittää se näyttö, että onko todennäköisesti syytä epäillä, että tällä henkilöllä tai tekemistä sit saa pidättää, mm. ja sitten vangitsemisessä on nyt periaatteessa sama näyttö kuin pidättämisen sitten, että... Kuinka kauan pidätettynä saa pitää ennen kuin pitää vangita? Niin äh, siis joo, kiinniotos, kiinniotos hetkestä 96 tunnin sisään pitää vankita eli neljä vuorokautta. Joo. joo. Silloin se näyttö pitää olla, se, menneekö se tämän oikeuden kautta, että joo. mennä Joo. Se on pakkokeinoistunto istunto ja tota, niin siellä on vastapuoli avustajina ja sitten on tutkinnanjohtaja ja he esittää omat argumentit ja pakkokeino tuomari päättää sitten, onko vankitsemisen edellytykset. Että. Niin. Miten osa puheluissa muuten, että tietysti se trackää sen, missä se ihminen on ollut, nykyisin ainakin tv sarjan perusteella se nähdään niistä linkeistä, mutta pystyttekö te palauttaa esimerkiksi keskusteluita jotain, että se on puhunut jossain Whatsappissa tai Telegrammissa? Tai... Tämä ei, nyt ei, enää, ei enää, ole semmoista suurta salaisuutta lainkaan. Vankilossa on ihan käsikirjat, mitä poliisi pystyy tekemään. Oh, Ai <laughs> Siinä on omassakin kirjassa mä sen kerron. Mutta kyllä sieltä niin sitä poistettua historiaa, kyllä niitä riippuu, se on aika paljon teknistä asiaa, riippuu puhelinmalleista ja missä tota, niin formaatissa sä oot keskustellut, että et, tota, niin, miten hyvin niitä pystyy palauttamaan. Mutta kyllä, kyllä, se, tota, niin, siis mekin lähetetään puhelimia Eurooppaan ja muualle, kyllä sieltä löytyy semmoisia nikkareita, jotka kaivaa sitten. Riippuu tietysti miten jäykkä juttu on, että miten paljon sen eteen nähdään vaivaa sen puhelimen eteen, mutta, mutta kyllä se ei kyllä niitä poistettua tietoja saa kaivattua Yllättävä paljon. Tuleeko sulle mieleen tota, semmoinen yksittäinen tapaus, jossa, ö, jossa tota, olisi käynyt sillä tavalla, että te olette aivan varmoja, siis poliisi syyttää on täysin varmoja, että näyttö riittää. Että ei, ole kysymästäkään siitä, Hei. että se on vaan läpihutujuttu oikeudessa, mutta tuleekin vapauttava tuo. Ei, ei ole semmoisia ollut. Ei ole ollut. Et siis sitten on tietysti ollut niitä, kun joku on ihan salettitekijä tuossa kirjassakin pari tapausta, niin sitten todetaan vaan kuitenkin, että on ollut syyn takia, ei tule tuomioon. Niin. Tuomitaan kuitenkin teosta, mutta todetaan, että on tekohetkellä syyn takia. On, niin. Mikä on mikä on, sitä, mikä on erikoisin sun keissi, mikä sun uralle on sattunut? Ja, tavalla tai toisella, mikä se nyt sun mielestä sitten on? Niin. No kyllä, tietysti, tuossa tuomion puolella se Jorpokin keissi oli sillä outo. Mikä se oli? Kerro se, mitä siinä on tapahtunut. No, no siis tämä Jorpok, tämmöinen kansantaiteilija ja tämän lemminkäisen tunnelin rakentaja, niin hän ja siinä oli siis tekijänä, hänellä oli kaksi semmoista intialaista, tämmöinen saarelta, niin tämmöistä niin avustajaa, avustaja, ja tota niin, oli neliraja halvantunut, hän oli neljä vuotta asunut siinä omassa makuuhuoneessa ilman vaatteita ollut, että näin, mutta toi, sitten tämä toinen näistä avustajista sitten tyylisekos, niin tyyli sekos ja, ja sitten tappoi tämän Jorbokin. Ja kun hänet otettiin kiinni, niin hän oli silloin ihan, ihan, tota niin, ihan siis suusta vaahtoa ja silmät pyöri päästä. Ja, ja siellä kiinni otettuja tilassa niin juoksi päin seiniä ja muuta. Ja sitten kolmen päivän päästä niin täysin muuttunut mies. Yhtäkkiä olikin siisti paita päällä, hiukset kammattu. Tuli ihan toisena miehenä. Kerto kaikki, mitä oli tapahtunut ja näin. ja, tota, ja hän, tosissaan mielentilassa todettiin sitten niin tekohetkellä syyntakeettomaksi. Tota, meil, se jäi vähän epäselväksi, että et, m, mistä aineesta hän oli sekaisin, mutta siellä oli semmoista ihmeellistä. Se toinen kaveri sanoi, että se on niin Intiasta hankittu se teetä, se oli vähän semmoista outoa, mutta meidän laboratorio ei siitä löytänyt mitään hummausaineita, mutta se epäiltiin, että se oli jo joku semmoinen aine, mikä oli saanut hänet sekaisin. Mutta, mutta tota, hän tuli vielä sitten Intiasta hovioikeudenkin istunto sillä pelolla, että hänet tuomittaisikin totani, syyn takia, että olisi, mm. totani, saisikin siitä elinkautisen. Toki, toki hänellä olisi ollut kaksi viikkoa aikaa vielä poistua, että hän ei olisi voinut su suoraan siitä lyödä rautoja. Hän olisi ollut oikeus poistua kotimaahan, saisi Suomessa pyytänyt luovutuspyynnön. Mutta, mutta, olisinko sillä tavalla tuomion kannalta erikoisin tapaus? Tietysti no, semmoinen, semmoinen, oli mielenkiintoinen keissi missä totani, semmoinen ex surmas eikö tyttöystävänsä. Et siinä oli vain jossa nyt muistaakseni 78 puukoniskua. ja tota, ja sitten oli se veitsi oli vielä sydämessä pystyssä, kun sinne mentiin paikalle. Ja siinä oli nyt tietysti mielenkiintoista se, että hän lähti silloin hatkaa Ja me, tota, sitten metsästettiin häntä tässä Helsingissä. Koska siinä meni joku kolme päivää. Ja, ja siinä tutkin aikana kävi vielä ilmi, että hän oli itse asiassa tehnyt täällä Helsingissä silloin kuohu, tuolla Lauttasaaressa ja Oulunkylässä tämmöisiä vanhu, vanhuksia ryöstettiin. Ne tuli pankista ja käveli käsilaukku kädessä, niin joku tuli takaa pyörällä ja ehkä se leikkasi saksilla sen käsilaukuhin. Ja vei, näitä, niissä oli lehdissä, että tämmöinen ryöstöauto menossa ja näin. Niin siinä ennen kuin hän on jäänyt kiinni, niin me oltiin saatu selville se, että hän on tämän takana. Että hänen väliaikaisesta asunnostaan löytyi näitä vanhoja, vanhoja rouvien kelakortteja ja muita. Ja ja sitten kun me häntä sitten tota, niin metsästettiin siinä, niin silloin Oulukylässä tapahtui yksi tämmöinen keissi. Me hän ei jäänyt siihen kiinni, mutta oltiin varma, että hän on se tekijä. Mutta, mutta tota, sitten sit me saatiin oveluudella ja viakkoidella hänet sitten kiinni. Miten, miten te saitte? No siis me, hänellä oli lapsi tota, niin, yhden naisen kanssa ja me päätettiin, että hän haluaa jossain vaiheessa käydä sitä katsomassa tuossa Kontulassa. Jo. Niin me lyötiin niin 24-7 siviili miehet sinne metsään väijymään ja sinnehän se tuli, tuli parin päivän, kaksi tai kolme päivää kesti se. oli, hiippaili siellä puskissa ja olisi ollut menossa sinne, mutta, mutta siellä oli sitten meidänkin hiippari paikalla ja jäi kiinni. Että... Sai tuomio siitä? Joo, Lopupe. joo. <coughs> kyllä hän murhasta sai, mutta joo, hän on kyllä menehtynyt vankilassa ja epäselvissä olosuhteissa, sitten, en tiedä, mitä siinä sitten kävi. Toki tietysti yksi merkittävä henkirikos on tämä Marko Hirsman murha, joka oli tavallaan ensimmäisiä, niin mä olin siinä siis toinen päätutkija. Niin, niin, tietysti puhutaan, puhutaan tämän tason niin järjestäytyneen rikollisuuden henkilöistä. Ja, ja, tota, ja Niin Hirsma ja... oli siis Cannonballsin, minkä... minkä tota... Joo, joo. Tää bandidoksen ekspresidentti, joo, joo. Ja, ja hän oli eronnut sieltä, eronnut sieltä, mutta siellä oli sitten erimielisyyttä, kun Marko ei ollut palauttanut moottoripyörää ja sitä presidentin liiviä ja muuta. Ja oli sitten niin kuin että sitä Markohan nyt pätkittiin turpaa vähän siellä täällä, ihan vaan sen takia, kun hän ei ollut niitä palauttanut ja muuta. Ja tota, niin tämä oli niin kuin silleen, todella mystinen, sieltä tuli kaksi tota, niin täysjäsentä vankilatapaamiselta Sörkästä ja sitten ne näkee, kun Marko asui siinä Vallilassa, niin tai Hermannissa, niin hän oli silloin perheensä kanssa vaihtamassa jotain pölykapseleita autoon, niin, niin hän näki nämä täysjäsenet Blumi ja Jensko, niin näki vaan, että Marko on siellä rouvina ja, ja, hän päätti niin pelotella. pelotella ja ajaa siihen kovaa autolla ja sitten lähtee pois. Tämä on tietysti heidän kertomu. Mutta sitten tietysti Marko tunnisti sen Volvon, kun se oli Pandidoksen Volvo ja näin, ja hän oli itse sitä käyttänyt. Ja tietysti rupesi miettiä, että tuleeko sieltä niin kuin tulitaistelu ja oli sitten vetänyt oman aseen esiin ja siihen sitten syntyi tulitaistelu, minkä seurauksena Marko kuoli, mutta poikkeus oli, tai se, että se oli poikkeuksellista, että nämä halusi nämä molemmat plumia ja tota, niin Jensko kertoa, mitä siinä tapahtui, koska he vetosivat vahvasti siihen itsepuolustukseen, että Marko ampui ensimmäisen laukauksen ja koska siihen aikaan ei ton tason kundit niin puhunut mitään kuulustelussa. Et se oli, se oli niinku heillä ihan säännöissä, Sille ei puhuta sanaakaan niin missään. Että. Niin, eli oli tässä keisissä oli nyt olennaista se, että kuka ampui ensimmäisenä. Joo. Ja se vaikutti sitten siihen, että tuleeko syyten murhasta vai, vai itse jostain niin. liiallista voimakäytöstä. Mikä sitten se Joo. on se toinen? Joo, siis ja sehän, sehän, jäi nyt ikuisesti selvittämättä. Siis se Hirsman luoti oli osunut siihen tuulilasin ja Jenskuli oli ampunut kaksi laukausta sieltä auton sisältä, sieltä lasin alapuolelta ja koska nämä säröt ei kohdannut, niin se jäi sitten selvittämättä teknisesti, että mikä on eka laukas. Kyllä se olisi muuttanut sitä asetelmaa, että oltaisiin pystytty sanoa, että Marko ampuu eka, niin kyllä sinulla tulee tietysti jonkinlainen oikeus puolustaa itseäsi. Ja eikä se ampumaan sekaa siinä on sitten huono, jos toinen ampumaasella alkaa ampua. Mutta jos näin nyt olisi käynyt, niin, niin tota, sitten kuitenkin he vielä sieltä aut, poistuvat autosta ulos ja auton takaa jatkoivat ampumista näin, niin kyllä sitten se itsepuolustusaspekti siinä olisi mennyt aika heikolle jäille, että kyllä siinä sitten todennäköisesti olisi se tuomio tullut muutenkin. Niin, eli tästä tuli nyt murhasta tuomio, tuliko joo, se mole molemmille? Molemmat sai, joo, joo, siinä oli se, että se oli, Hirsman rouva sanoi, että siellä vaihdeltiin asetta keskenään ja tietysti molemmilla oli ruutisavuja, koska se auton sisällä oli ammuttu, niin silloin kaikki saa niitä ruutisavuja joka paikkaa. Ja tuota, sitten se rouvan sanontaan sitten oikeus luotti ja, ja sen mukaan sitten Plumikin oli ampunut. ampunut että. Mutta tämä edellytti myös sitä, että ase vaihdettiin, joo, eikö niin? Joo. Joo. joo, mä olen siinä kirjassakin sanonut, että mä, mä en ole samaa mieltä, mitä oikeus oli tuosta tuomiosta. Että, että mä olen ihan varma, että se Plumi ampui, eikö Jensko ampui pelkästään ja Plumi oli sillä vai Plumi oli just päässyt viiden vuoden Linnatuomiosta Tuomiosta kaksi kuukautta aikaisemmin ja hän oli, oli, nyt varapresidentti siinä, niin hänellä ei ollut kyllä mitään tarvetta enää lähteä lusimaan ja muuta. Että... Mutta kumpikaan ei puhunut mitään vaan tästä, ei, ei sanonut mitään, että ampuko vai eikö itse? Ei, puhu, puhu. Plumi, Plumissa, no, ja Jensko kertoi ihan niin kuin, että hän on ampunut, ei missään nimessä asetta ole vaihdettu. Aa, niin, niin, että, niin, joo. niin, niin että se menikin. Joo joo, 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 ja tota, niin Plumi tosissaan vetosi siihen, että, joo, että tämä tilanne vaan tulisi yli, kun Hirsmalko ampuu. Ja, ja hän meni suojaan. Ja, ja tota, tosissaan vielä se, että he avoimesti kertotaan kaikki, mikä oli harvinaista. Niin, niin kyllä mä niin olen siinä uskossa ihan täysin, että näin se on mennyt. Olisi punivoinut voinut siinä saada avunannosta, avunannosta tuomioon, mutta tietysti lievempiä tuomioita. Mutta, mutta, se oli siihen aikaan, kun toi järjestäytynyt rikollisuus riehu tuolla kylillä ja aseita käytettiin. Se oli niin punainen vaate tuolla oikeudessa, että että se oli aika muoinen vuori että ne olisi siitä päässyt plumiin niin vähän helpommalla. Onko se muuttunut nykyisin? Kun on näitä pahemmat jengit, onko ne pahempia nykyiseen? en tiedä. Mutta... Nehän on no, tuo, no porukat aika, varsinkin nämä keskeiset isot helvetin ja tota, niin, tämä pandinos, ne on niinku painunut vähän sinne maan alle, Että ne on tuolla harmassa taloudessa pyörittää varmaan aika paljon projekteja tällä hetkellä. Että niin, mutta ei ammuskele sinänsä aseella. Ei, niin. ei, nykyään ei oikein enää. Se on ne on, niitä on linnassa niin paljon väkeä ja sittenhän se on nyt kiellettykin jo niin, lain mukaakin niiden muutamien jengiä, eli kaikki tunnusteiden tunnisteiden käyttö ja muut. Että aika vähän on enää, mutta tietysti sitten nyt, nythän taas tulee tuo, esimerkiksi tämä katujengi-ilmiö, niin, niin tota, en nyt ihan muista suoraan, että jo todettu, että Siin, jos kuuluu johonkin jengiin ja syyllistyy väkivalta rikoksia, että se lasketaan niin kuin, tota niin, rikokseksi, mikä on tehty järjestäytyneen rikollisuuden alaisuudessa, jolloin tulee kovempi tuomio. Mutta niin. Mut ei ihan varmaan tietoa, kun en ole niitä tutkinutkaan tässä. Että. Mä palaan vielä vähän noihin ruumiskysymyksiin. Mikä on erikoisin ruumiin löytöpaikka, mikä on tullut vastaan? Tai tilanne ylipäänsä. Erikoisin. Kyllä niitä aika No kaikki tietysti niinku ulkovainajat on erikoisia. Tai sillä ne voi olla niinku oudossa paikassa. Joku menee tekemään itsemurhan itselleen johonkin tärkeään paikkaan. Ja ne voi olla siis periaatteessa visuaalisesti ihan kauniitakin paikkoja. Että, totani, en mä tiedä, onko niitä paikoissa mitään supererikoista, mutta tietysti noissa on niinku tekotavoissa on sitten mielikuvituksia käytettä. Mutta... Mitä siellä on? Mitä siellä on? no itse Eikö, eikö me otettiinkin pois siitä kirjasta noita? Otettiin sitten kaikki itsemurhat ja perhesuumat pois. Siinä on vähän sellainen, että niistä ei vitsi sen takia puhu, jos joku tunnistaa sieltä jonkun läheisen, niin sitten voi tulla sellainen ajatus, että, että nyt tuo kirjailija Rento mälläilee mä niin hänen niin. sukulaisensa niin kuin, tota, niin ahdistuksella näin, niin ehkä mä en niitä, niitä tässä sitä vaan samoihin. Perusteisiin vedoten. Okay, okay, Itse murhata perhe, surmat on tietysti suuria tragedioita, jotka koskettaa valtavasti sitä lähiympäristöä. Niin, niin. Yhdysvalloissa on muistaakseni tämmöinen laki, joka kieltää tota, murhaajia ja jotakin muita törkeiden rikosten tekijöitä hyötymästä koskaan niillä rikoksillaan esimerkiksi kirjoittamalla kirjaa. Ja, ja tota, siis ne, ne kyllä on tehnyt sitä, ja sitä tehdään, mutta se voi joissain olosuhteissa olla rikos. Esimerkiksi muistan, että Jeffrey Dahmer, jos muistat mm -hmm. tämmöisen tota, äh, sarjamurhaajan, sen isä kirjoitti Jeffrey Dahmerista eh, kirjan, ja nämä sitten nämä Jeffrey Dahmerin murhaamien miesten omaiset nosti eh, tämmöisen ryhmäkanteen tätä Jeffrey Dahmerin isää vastaan, vedoten juuri tähän lainkohtaan. Lain mutta se ei mun mielestä mennyt läpi, tai sitten mä en muista, että tuliko siitä edes oikeudenkäyntiä, vai mitenköhän se meni, se ei joka tapauksessa saanut koskaan siitä mitään tuomiota. Joo, joo. Se kaveri, mutta Suomessa ei tarvitse tämmöistä lakia olla, että saa tota, No, ei, varmaan ole, kun tuolla, tuolla tota, isot pojat kirjoittelee koko ajan, <coughs> <coughs> Johanssonit ja muut noista, että... Joo. Tai no joo, ei nämä immut ja Trumpit ole ketään surmaillut, mutta, mutta late nyt on kertoa niistä kyllä. Niin, Niinhän se on. Niinhän se on. Hei, sitten mä kysyn vielä tämmöisen. sun kirjassa oli tällainen, mä oon itselle kirjoittanut sen tänne ylös, mä muistan, kun mä kuuntelin sen siitä, eli Pase, onko se tuttu kaveri sulle? <laughs> joo. Joo, niin äh, sä kerrot siinä kirjassa, että se on vuoden liturgi, ja sitten sä sanot, sanot että tota, jos tapaa joskus, niin sit voi kysyä tarkemmin, mitä tämä tarkoittaa, sä et kerro sitä siinä kirjassa. Siis. Niin, niin, No nyt mä tapaan jos niin mä kysyn, että mitä se tarkoittaa. Okei, okay, sä oot toinen. Joo. <laughs> toinen, eli on sitä kirjasta ainakin kaksi lukenut. Joo. <laughs> niin, tota... Joo, siis kun meillä on ollut semmoinen rikostutkintapartio, kun mä menin 2000 väkivaltaan, niin rikostutkinnan missä kaksi jäsentä, se toinen tuli aina tulee yleisjauksista, jotka tutkii siis nämä törkeät väkivaltarikokset ja henkirikokset, ja hänen status oli siinä niin kuin päämies. Ja sitten tämä toinen tulee näistä muista ryhmistä, seksirajaus, palojaus, ryöstöjaus, työsuojelujaus, mitä siellä olikaan, niin, niin, hänen status oli siis liturgi. Ja tota, ne ajoi, sitten ajaa tietysti 24-7 ajettiin ja, ja, sitten kun Pasen kanssa ajoi esimerkiksi yövuorossa, yövuorossa ja silloin tietysti me lähdettiin niin palo, palokuntaperiaatteella, että sieltä sohvan pohjalta, jos tuli keikka, niin lähdettiin. Ja... Te olitte himassa siis kumpikin? Ei, vai... ei, ei, töissä oltiin niin, Pasellassa, joo. joo. mutta ei mitenkään niin ajettu partio tuolla kylillä. Ja... Noin, niin tota, Pase, ne hätäkeskussoitot hätäkeskus, tuli aina siihen päämiehen puhelimeen. Mutta tota, niin, Pase halusi sen puhelimen aina itselle. Niin sattuu oli sillä että päämies nukkuu niin siellä sohvalla onnellisesti koko yö. Sitten aamulla, kun se menee koneelle, niin se näkee, että Pase on ajanut yöllä kaksi vainajakeikkaa yksikse. Ai Että ei hän niin kuin, häiritse päämiestä. Että <laughs> jos tulee sitten joku kova juttu, niin päämies on sitten terävänä siinä. En tiedä niitä motiiveja, mutta, mutta totani, joo, joo, Pase teki tämmöistä, että se ei, se ei herätellyt. Päämiestä. Eli siinä ei ole mitään lain velvo <coughs> velvoitetta, että pitää olla useampia. Ei, silloin, silloin, ei ollut, joo. silloin ei ollut, että, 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 että nuo työturvallisuusasiat ja noin niin on tullut jälkeenpäin, että pitää ehdottomasti olla aina kaksi kaikessa, ihmisten puhutuksessa. Kaikessa pitää olla tavallaan se todistaja läsnä. Että... joo, joo. Että, tota... Miksei niitä muuten videoida Suomessa noita kuulusteluita? Poliisikuulusteluita? Kyllä niitä videoidaan. Siis kyllä. nykyään ihan systemaattisesti kaikessa henkirikoksia on. Se on tullut nyt tässä ihan kolme neljän vuoden aikana, että kaikki henkirikosepäilyt videoidaan. Ja, tota, ja käytännössä siis, kun järjestyspoliisillahan ne podikämmit, niin periaatteessa kaikki tapahtumapaikka, puhutukset menee siihen podikemilla mm. Ja, ja tota, niin, toki se materiaali ei, ei, ei tule sitten niin pöytäkirjaan, mutta, mutta, nykyään kyllä henkirikoksissa kaikki epäilyt videoidaan. Että, joo. joo. Onko sulla, ikinä laskenut sitä, että kuinka monta vuotta vankeutta sä oot omilla toimilla mm. aikaiseksi? Ei, ei, Kyllä mä tuohon kirja, kirjahan niinku kaivoin nuo henkirikokset, missä olen miss ollut tutkimassa ja sitten päätutkijana varmasti toista kymmentä henkirikosta. Mutta esimerkiksi mullahan on mun viisi ensimmäistä henkirikosta oli kaikki murhi, mikä on niinku aika harvinaista. Mm koska nykyään sanotaan, että joku vuodessa tapahtuu toista, vähän toistakymmentä henkirikosta Helsingissä, niin niistä on maksimissaan kaksi on murhia, loput on tappoja. Tai sitten voi olla kuolemantuottamuksia. Mutta tota, niin mun, mun, ensimmäiset viisi oli, ja käytännössä jos niistä on niin kaikista tulee elinkautinen, niin siitä, siitä, saa sitä pohjaa. Mutta kyllä siellä on nyt satoja vuosia. Satoja vuosia. Ja tietysti tapoyrityksistä ja näistähän tulee kuitenkin kuutta seitsemän vuotta ja murhayrityksistä kymmentä vuotta. Että... Niin. Mutta en, en, ole semmoista kirjanpitoa kyllä alkanut tekemään. Kuinka paljon Suomessa tulee murhia vuodessa? Se, no henkirikokset on about, se on siellä 130-150 se on ollut jo monta vuotta, aika vakio. Aika vakio, että, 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 että se on vähän muuttunut sillä lailla, että on, silloin kun mä tulin, niin oli vielä ihan semmoisia puhtaita, niin jopa viinapullosta tapettiin. Mm. Ja se oli vielä sitä ne no oli niitä sukupolvia jäänteitä, jotka on ollut sodassa, ja se, se on niin ihan todettu tutkimuksillakin, että niillä se väkivallan kynnys on ollut paljon matalampi käyttää väkivaltaa niillä miehillä, jotka on sodassa on ollut. Että, että 70-luvullahan yksi mies pystyi niin kolmekin tappaa jonkun kossupullon takia jossain rautatieasemalla. Että, mutta ne on niin jäänyt pois tuommoisten tota, niin metsien miesten niin henkirikokset. Sitten on tullut, sit siihen on tullut näiden ulkomaalaistaustaisten henkirikoksesta on tullut uutena kuviona tässä 10-15 vuoden aikana. Että heillähän on tietysti omia suvun kunnia, perheen kunniaan liittyviä asioita ja tapahtumia, että se on yksi uusi elementti. Että, että näitä on... tarkoitatko näitä, että, siis, että nainen surmataan tämän kunnian joo, tekevän? Joo, joo että, että, se, on, se on sellainen vähän uudempi kuvio, mikä tässä on ollut. ollut että Onko niitä siis esimerkiksi Helsingissä nähtävissä että Miten paljon tämmöisiä? Niin, on ihan yksittäistä tapauksia, mutta kyllä tässä nyt kymmenen vuoden aikana varmasti kaksi kolme voidaan helposti luokitella siihen kategoriaan. Ja no nyt viime kesällähän oli se Huopalahden tapaus, missä se nainen löytyi autotallista, niin autosta on ammuttuna, no niin kyllä siinäkin, siinäkin osittain vähän tämmöistä. Niin tuliko, siitä, siitä tuomio? se, Mikä se on kanssa? Ää, se on itse asiassa, se se on, mun ryhmän juttu ja meillä oli vielä tutkijoita siellä Rosiksessakin. Nyt on perhana. Eikö sulla se ollut ammuttu monta kertaa päähän? kaksi, kaksi laukausta tuli päähän. Onko se niin, että siitä, se, oli, se, oli, joku kuukausi sitten, kuukausi sitten käräjäoikeudessa, onko siitä vielä tullusta sitä tuomiota? Joo. Nyt on pakko sanoa, että tuli pieni muistikatkos Kyllä, No joo, mutta eipä siinä mitään, voidaan selvittää se, kyllä mä voin selville, että mikä siinä on tilanne, mutta yksi kysymys mulla on vielä, että, että kun sä oot murhaajia haastatellut, tai siis ei se ole haastatellut, kun se on kuulustelemista, mm. niin tota, mitä sä oot oppinut niistä? Yhdistääkö niitä jokin asia? <tos> <tos> uh, no yhdistäähän isossa kuvassa tietysti niin päihteiden käyttö ja, ja tota, niin tämmöinen syrjäytyminen, syrjäytyminen, että kyllä se niin kuin 6-7 tapasta kymmenestä, niin siellä on aina päihteet, lääkkeet, huumeet. Ja, ja tästä niin veronmaksajan roolista putoaminen niin on, on isoja tekijöitä. Että, et tota. Mutta onko sinne luonteen laadussa mitään sellaista? Onko ne jotenkin kylmääviä tyyppejä? No ei, ei, Siellä on ihan varsin mukaviakin, <laughs> mukaviakin tapauksia. Että, Okei, no tietysti mä, mä oon heidän kanssaan tekemisissä silloin, kun ne on suunnilleen alkaa olla selvimpää ja, ja järki juoksee. Että, että on siellä, en nyt musta henkirikospuolella, mutta muistan ihan yhden kovan semmoisen ammattirosvun, joka niin kootti kamaa, oli ihan sekopää, näkyy videoltakin näin. Mutta sitten niinku, mitä hieno on herrasmies sitten aamulla kuulustelussa ja heti sanoi, että, että hän, ilmoittaa heti, että kaikki asialliset hommat hoidetaan, hän ei vittuulle kenellekään, hän kertoo kertoo sen, minkä kertoo. Että hän ei ole täällä hankala, hankala ja näin. Että. Mutta ei, ei, siellä nyt, ei muista empiiristä tietysti niin valtavasti ole, pystyisin sanoa, mutta, mutta kyllä siellä on niinku kaikenmoisia persoonia on, tuolla tietysti ihan tuommoisia niinku merkittävässä asem- yhteiskunnassa asemassakin olevia ihmisiä, jotka on henkirjoksen tehnyt varsinkin, tämä Ulla tapaus näin, että mm. tohtorismia ja muuta, että, niin hän ei ollut pudonnut yhdessä, yhteiskunnan n, siis veromaksajan no, roolista ei, joo, ei, joo. ei ilmeisesti. Et tota, joo, en, en mä pysty sillä sanoa, siis luonteen piirteissä mitään. Tietysti ihminen, joka käyttää päihteitä ja, ja elää tukien varassa ja näin, niin, niin se elämä on muokkautunut sille radalle, niin kai se luonnettakin vähän muokkaa sitten. Että. Niin. Tässä on tässä Ulanlinnan tapauksessa muuten se uskomaton juttu, tämä tupla tuplarangaistuksen kielto, ja tämän takia, kun se kaveri oli saanut muistaakseni sakot siitä, mm. kun hän ajoi sinne auton sinne joo. mereen, siis tuossa Helsingin keskustassa, niin myöhemminhan poliisi tuli siihen lopputulokseen, että tämä oli olisi syyttänyt murhan yrityksestä joo, siinä tilanteessa, no. mutta koska hän oli saanut sakot siitä aikoinaan, niin mm. ei voinut enää, enää sitten syyttää. Joo, se tuli taas tulossa korkeimman oikeuden päätös ihan tässä pari kuukautta sitten, kyllä se <laughs> aiheutti, joo kummastusta meillekin. Että... Joo, mutta kyllä mä luulen, että sit jos sulla on riittävästi näyttöä, ei eh, voi olla niin, että, no ei, ei. että jos sulla on ihan, ihan oikeita näyttöä, joku murhan on jonkun, niin joo. jos on saanut sitä. Pitäis, sakon... Joo, pitäisi lukea se tota, tuomiolauselma että, että mihin <coughs> se perustuu, mutta kyllä sen tietysti ihan järjenvastaisesti, jos joku tulee vielä myöntämään, että hei, tahallaan niin. tahallahan mä ajoin, että mä haluaisin hengiltä. Mutta onneksi totta on tänä mulle sen 80 sakon, niin, pakko <coughs> <coughs> pakkohan siinä olla joku, joku semmoinen tuomion purku. Että se sakko pystytään purkamaan, jotta pystytään... Joo, tällainen ah, siinä muistaakseni nee, on. Joo. Nee, sitten nee. jos on vaan... Tässä tapauksessa mun mielestä se meni niin, että korkean oikeus totesi, ettei ei tässä riitä näyttö kuitenkaan. Joo, niin joo. Sitten se, on. joo, joo. joo se siinä oli. Että... All right, no eipä siinä mitään. Jussi Vahe, kiitoksia vieraillusta. Ei mitään, kiitos kutsusta.